Moi, toivotan, että vedet videon alusta. Mä olen Parameijas, olen 17-vuotias. Mä olen jemenilainen ja mä opiskelin Pöyryn yläkoulu. Mun mielestä tää on liian vaikea kysymys. Miksi on vaikea kysymys? Koska sinä et näe sun vahvuuksiin, mutta muut näkyvät. Kun mä olen pelannut jalkapallon joukkue, mä luulen, että kun mä pelaan kärkiä, mä olen vahvempi, mutta valmentaja näkee, että kun mä pelaan keskikentä, mä olen parempi 100 kertaa. Eli sinä et näe sun vahvuuksia, muut näkee. Ensin mä haluan opiskella mitä mä tykkään ja mä haluan jatkaa opiskelemaan lukioon. Mä olin kiinnostunut businesslinjaa, kun mä olin 7-vuotias. Yritysidea on kioski rannalla. Muistan kesällä, kun mä menen uimaan ja mä haluan kylmät juomat, mutta mä lyön sitä ja marketti on vähän kaukana rannasta. Myön luonnonmehua ja laatikot mehua, se marketin mehua. Ja mä myön 2 eri lainakopeissa. Se ensimmäinen on 250 milliä ja toinen 350 milliä. Voit myös myymällä lapsia karkit. Ja mä voin laitan siellä merkit, että laita rusket. Ja mä laitan siellä pussit, että laita siellä ruskat. Ja kun mä laitan mikseri päällä, se vertalähteys on aurinkon energia. Now we will talk about losses and profits and taxes. Now we will start with the losses. 50 cups of 250. It's about 6.50 euro, and 30 cup of 350. It's about 9 euro, and I will sell some sweetie and candies for 20 euro. I need 4 kilograms of orange to fill 15 cups of 250 milli. A kilo of natural orange, it's about 1 euro and 1 euro 0.65 cents, and carton orange, it's about 80 cents. This means if I need 4 kilograms of orange to fill 50 cups, it's cost me 13 euro, and I will sell 1 cup for 99 cents. This means its profits will be 37 euro. To be honest, I am not a professional at speaking at front camera, but I hope to accept me, and I hope please accept me. And thank you very much. Bye bye.